Tänään on pääsiäissunnuntai ja sää on mitä mahtavin. Kohta alkaa olla ilta- ja kylpyhommat. Mut Ella, katos tänne päin. Sano, että mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Hyvää. Henri, mihinkä sinä nyt läksit? Mä olin tulossa teitä katsomaan sinne teidän talo. Henri! Täällä on meidän hieno leikkimökki. Siellä on leluja ja vasta istutetut orvokit. Ella valitsi hienot siniset orvokit. Ja Ella on täällä leikkimökissä tekemässä ruokaa. Mitäs ruokaa siellä teet, Ella? Ja Henri on puhelimessa. Ella, mitä ruokaa siellä teet? Teetkö spagettia? Ai, siellä teet jukurttia. Jukurttia. Mitenkäs sit jukurttia tehdään? Oho, täältä lähti nyt. Henri lähti livohkaan. Wow, se menikin tonne ikkunaan. Hei! Hui! Sillä joku vaippa jalas. Alusta on kastunut jossain vaiheessa, kun on letkulla leikitty. Oh, hali! Antaako se sulle halin? Täällä on äitin magnoliapuu, alkaa olla hienosti kukassa. Naisee tosi hyvälle. Tosi iso, jos näkyy tällaisia kämmenen kokoisia melkein kukkasia. Hienoja kukkasia, haisee hyvälle. Ai, siellä rupeat nyhtää ruohoa. Ruohon nyhtäys. Ja Ella tekee ruokaa vieläkin. Hei! Ovi kiinni. Ja ovi auki. Ui. Varovasti, varovasti Ella. Jei! He's getting my suit. Oh, it's okay. Ei se haittaa. Ei se haittaa. Täällä on kialon alkuja ja pieniä orvokkeja ja yksi esikko kukkii. Muut ei vielä oikein. Tuolla on yksi tommoinen esikorru tälle kivien välissä ja kissan ruuat kivellä. Hui, ja siellä on Henri. Hei Henri! Henri! Wow! What you doing? Mitä kuuluu? Et syö kissaruokaa. No. No. Et syö. Ei saa syödä kissaruokaa. Ei. Mene sinne päin siskon kanssa leikkimään. Mene. Kiihaa! Mene sinne päin. Jos nälkä on, niin lähdetään syömään. Ei syö kissaruokia. Okei. Moi moi!